Tässä opetusvideossa käymme läpi, kuinka leikki-ikäiselle lapselle toteutetaan ylähengitysteiden imu hoitotoimenpiteenä. Lapsen ylähengitysteiden imun syynä voi olla esimerkiksi se, että lapsi oksentaa, lapsella on limaista yskää, hengitysäänet rohisevat, joka voi viitata infektioon, alhainen saturaatioarvo tai lapsen yleisvointi huononee. Tarvittavat välineet imun toteuttamiseen ovat käsidesinfektioaine, tehdaspuhtaat käsineet, essu, suunenäsuojus, valkoisia K12 imukatetreja, suojaliina, kaarimalja, pehmeää paperia, kertakäyttömuki, johon laitetaan kylmää vettä, happisaturaatiomittari ja jäteastia. Varalle otetaan myös happimaski, jos lasta tarvitsee esihapettaa. Lisäksi tarvitaan imulaite sekä imuletku, johon imukatetri liitetään. Imuletkut ja katetrit ovat potilaskohtaisia. Lapselle ja vanhemmalle kerrotaan, mitä tehdään ja miksi, lapsen ikä ja kehitystaso huomioiden. Lasta voidaan valmistella hoitotoimenpiteeseen leikin kautta, näyttämällä esimerkiksi pehmolelulle, mitä seuraavaksi tulee tapahtumaan. Ylähengitysteiden imun voi myös toteuttaa lapsen ollessa vanhemman sylissä, sillä lapselle vanhemman läsnäolo tuo turvaa. Ennen ylähengitysteiden imua hoitaja desinfioi kätensä ja pukee suojavarusteet ylleen. Imuletkun sekä imukatetrin yhteenliittämisen jälkeen hoitaja tarkistaa imutehon ja imun käyttökunnon imemällä vettä imukatetrin läpi kertakäyttömukista. Leikki-ikäiselle lapselle käytetään yleensä valkoista K12 imukatetria ja imuvoimakkuus on 100–120 elohopeamillimetriä eli 13–15 kilopaskalia. Ennen ylähengitysteiden imun aloittamista lapselle laitetaan happisaturaatiomittari sekä suojaliina leuan alle lasta suojaamaan. Lapsen ollessa sängyssä, sängyn pääty nostetaan puoli-istuvaan asentoon. Imukatetri viedään ylähengitysteihin siten, että yhdistäjässä oleva aukko on avoinna, jolloin imu ei ole päällä. Katetrin ollessa suussa tai nenässä, imu laitetaan päälle sulkemalla yhdistäjän aukko, laittamalla sormi yhdistäjän aukon päälle. Samalla katetrilla imetään suusta ja nenästä. Ennen katetrin viemistä nenään imukatetri huudellaan vedellä. Tarvittaessa seuraava imu tehdään uudella imukatetrilla noin 20–30 sekunnin kuluttua. Lapsen turvallisuuden tunne imujen aikana varmistetaan kannustamalla, kehumalla lasta ja juttelemalla hänelle. Hoitotoimenpiteen jälkeen roskat lajitellaan asianmukaisesti, suojavarusteet riisutaan aseptisesti, käytetty imukatetri kääritään tehdaspuhtaan hanskan sisään ja heitetään roskiin. Lopuksi potilastietojärjestelmään kirjataan tehty toimenpide, siitä tehdyt havainnot, eritteen laatu ja määrä sekä lapsen tuntemukset. Imujen jälkeen lasta kehutaan menneestä toimenpiteestä ja voidaan antaa jokin palkinto, jolloin lapselle jää hyvät muistikuvat menneestä hoitotoimenpiteestä. Muuta huomioitavaa. Lapsen hoitotyössä on tärkeää taata lapsen turvallisuus ja luottamus sekä antaa hänelle miellyttävä kokemus sairaalassa olosta. On tärkeää huomioida lapsen lisäksi myös vanhemmat ja antaa heille mahdollisuus osallistua lapsen hoitoon. Lapsen sieraimia voi kostuttaa tarvittaessa laittamalla pari tippaa fysiologista keittosuolaa suoraan sieraimiin. Syljen ja liman saa imettyä parhaiten pois suun sivuosasta. Kertaimun kesto on 5–15 sekuntia. Suositusten mukaan yksi imutapahtuma voi sisältää enintään 3 imukertaa ja imukertojen välillä lapsen annetaan hengähtää ennen seuraavaa imua noin 20–30 sekunnin ajan, mikäli mahdollista. Tarvittaessa imujen välillä ja imujen jälkeen lapselle annetaan lisähappea.